kun yritetään päästä vastustajan ihon alle, niin tuleeko sulla mieleen, miten te olette esimerkiksi päässyt jossain sarjassa jonkun pelaajan ihon alle poistamaan sen pelissä tai tekee sen pelin keskittymisen vaikeaksi? Onko mitään tämmöisiä esimerkkejä, tuleeko mieleen? Joo, sen verran täytyy pohjustaa tähän, että kaikki myös katsojat ymmärtää, että siellä välillä tietysti psyykataan, voi sanoa jopa aika rajustikin, mutta kaikki tietää, kun ne on tähän leikkiin lähtenyt, että se ottelusarjan aikainen psyykkaus, sitten kun viimeinen peli on pelattu, niin kaikki on ohi ja kätellään ja ollaan taas kavereita, eikä siellä nyt koskaan mihinkään henkilökohtaisuuteen, ei se ole se jutun juuri, mutta kyllä se niin kuin monesti esimerkiksi tässä jäällä alkuverryttelyssä on aika helppo pikkusen sotkea, kun joku kerää kasan kiekkoja johonkin ja ampuu ne siitä, niin sitten yhtäkkiä toista päästä ammutaankin ja koitetaan hajottaa sitä kasaa. Tai mennään tuohon luistelulinjalle, mistä joku tekee aina samat kaarokset tuossa jäällä, niin yhtäkkiä mennäänkin sitten siihen linjalle ja joutuu muuttaa vähän rutiineja ja sitten joku pikku kuitti sinne perään, että ei kai vaan seonnut peli tähän näin. Mutta mä ainakin arvostan sitä, että se psyykkaaminen, vaikka siinä mennään ihan oikeisiin asioihin, mutta ettei siinä nyt semmoisia niin kuin henkilökohtaisia juttuja tuoda sitten tänne jäälle. Mikä sulla? Mitä sä niin kuin, muistatko semmoisia pelaajia, jotka oli hyviä siinä, tai sitten jotain oikein, niin kuin, mitä olisi tapahtunut? Pumedinen Joosef, joka oli erittäin, erittäin tulisielunen ja yritti kyllä mennä sanotaan vastustajan parhaiten pelaajien nahan alle jotenkin ihon alle tonne sillä tavalla, että pystyi jollain pienellä koiruudella, että ihan jollain pikku tupin iskulla kylkänä silloin tällöin. Mm. Että semmoinen, mistä ei välttämättä jäähyä tule, mutta tietää, kun tuonne osuu johonkin suujen väliin, että se varmasti järsyttää. Kyllä. Plus sitten vielä puheella siihen päälle, just jonkun epäonnistuneen jutun jälkeen me sanoo siihen, meni viereen sanoa, että hyvällä suomella, että ei onnistunut äsken. Tyyppisesti. Että sehän pelaa intetti, että oikein on yrittänyt hilostaa mua, mutta kyllä ne vaan jotenkin sitten menee tuonne. Varsinkin silloin, kun on vähän vaikeet. Niin. Ja se on muutenkin sillä pikkusen se lanka sillään, että mitä tästä tulee. Hyvä Peksi. Hyvä Ari Pekka.